Ja hola! Siis Rähkäradiolla eli leikkisästi Rähkiksellä on taas asiaa. Niin, täällä on ihan mukavat ilmat ollut, on parikymmentä lämpöä ja ihan kivasti on paistellut aurinko. Joskus tulee vähän vettä, tänä aamuna tuli jonkun verran vettä, mutta nyt on taas siirtynyt tuohon auringonpaisteen puolelle. Ja kevättä kohti ollaan selvästi menossa. Nyt taitaa tämä äänenlaatu olla vähän heikompi kuin normaalisti. En nyt tiedä, onko tässä äänessä muutenkaan kehumista. Mutta toi ulkoinen Röden mikrofoni nyt ei oikein tunnu toimivan, niin täytyy tällä kameran omalla ottaa. Ja se nyt tuntuu vähän vaatimattomalle, niin kun sopii oikeastaan aika hyvin tähän Rähkäradion imagoon. Okei. Kevättä kohti ollaan siis menossa ja se näkyy täällä muun muassa siitä, että kun täällä kadulla on, niin kuin tuossa takana näkyy, tai en tiedä näkyykö, se on vissiin vähän palannut jo, eli ylivalottunut. Tuossa on noita palamupuita, niin pienemmillä kadulla on sitten aika usein appelsiinipuita, sopivat sinne oikein tyylikkäästi ja hienosti. Appelsiinit luovat kivaa semmoista väritasapainoa siihen. Mutta nyt kun ne on alkanut kypsyä, niin aina sateella ja tuulella niitä mäjähtelee alas. Ja tämä sitten vähän tekee sotkuiseksi kadut ja varsinkin autot, jotka litsauttelevat renkaattensa alle niitä, niin tulee vähän sotkuista jälkeä. Ne on ajateltu kerätä pois. Ja 85 000 kiloa niitä on arvioitu tulevan, eli ihan kohtalainen määrä, mutta biojätteeksi valitettavasti menevät. Eli nyt varmaan voisi olla hyvä sauma, jos joku haluaisi 85 000 kiloa appelsiineja ilmaiseksi, niin kysyä Ana Mulalta. Tuo kaupungintalo on tuossa noin 200 metrin päässä, että sinne löytää helposti. Itse en tarvitse niin paljon appelsiineja kyllä. Ja sitten ikävämpiäkin asioita tällä kaupungilla on, eli tuohon samaan suuntaan taas kun mennään, semmoinen 1,5 kilometriä, niin siellä on semmoinen valtava Miramarin ostoskeskus, mutta siinä ei mitään, vaan siinä lähistöllä on tuommoinen leikkipuisto ja oikein kiva, kaunis paikka on, mutta sitten taas tuolta vuorilta on alkanut tulla sinne ikävämpiä vieraita, eli villisikoja. Pienempiä ja isompia. Parhaimmillaan taitaa olla semmoisia 100-kiloisia mötiköitä. Ja jos niiden kanssa lapset joutuvat tekemisiin, niin aika kummissaan ovat, että miten näistä selvitä. Kaupunkikaan ei oikein tiedä, miten niistä selvitä. Tämmöisiä ongelmia ei taas sitten suomalaisella Tarjalla ollut ollenkaan. Eläkeläistäti oli ollut siellä puistossa istumassa ja joku 100-kiloinen karju oli tullut tekemään tuttavuutta, niin Tarja oli mäjäyttänyt kyynäräsauvalla kärsään kunnolla ja karju lähti sitten painumaan takaisin vuorille. Mutta ei varmasti hänkään siellä koko aikaa voi olla Anamulaa auttamassa, joten jotain pitäisi keksiä. Poliisi vaan levittelee käsiä ja sanoo, että ei oikein heille kuulu. Eivät varmaan ole mitään erityisempiä rikoksia tehneetkään, niin ymmärrän hyvin. Metsästäjät sanovat, että voisivat tossa ottaa kyllä niitä, mutta eipä tuommoisessa paikassa saa ammuskella, niin ei sekään käy. Ja nyt kukaan ei oikein tiedä, mitä tehdä. Saa nähdä, leviääkö tämä homma siitä vielä enemmän. Ovat jo menneet sinne kauppakeskuksen sisäänkin pyörimään. Eli kaikenlaista sattuu. Yksi ratkaisu tietysti voisi olla ottaa puhelu Galliaan, semmoisen pikkukylään, ja sieltä pyytää sitten langan päähän, jos semmoisia on enää, niin Obelixin, ja pyytää häntä tulemaan tänne, niin sillä se villisika-ongelma saattaisi jopa ratketa. Katsotaan, mitä tapahtuu.
Sitten tuossa päivä pari sitten kävin taas tuolla, eli takaoikealla käppäilemässä vähän syrjemmällä oikein kivalla mukavalla asuntoalueella. Ja siellä oli semmoinen tyylikäs iso rakennuskompleksi, eli suomalaisittain kerrostalo, ja isot kyltit kertoivat tämän kompleksin nimen. Se oli Marja-Liisa ja vaikutti vähän suomalaiselle. Ajattelin, että olisiko se jonkun suomalaisen rakennusgründerin vaimon tai salarakastajattaren nimi ollut. Ja yritin vähän selvittää, mutta väärässä olin taas. Kyseessä olikin ihan espanjalainen gründeri. Ja tämä tapahtui siis vuosikymmeniä sitten, niin hän oli huomannut, että tänne suomalaiset rupeavat muuttamaan ja ostamaan asuntoja, ja siihen aikaan sitten Marja-Liisa Kirvesniemi pärjäsi hienosti hiihdossa ja voitti vähän joka kilpailun, ja sen perusteella sitten tämä nimi annettiin, siis ihan markkinointimielessä. Espanjalaisethan eivät varsinaisesti niin hiihtokansaa ole, en kauhean monta Murtsikan mestaria muista täältä, ainakaan nimeltä noin suoraan oikopäätä. Varmaan joku Murcia tai Gomez olisi sellainenkin. No, joka tapauksessa sittenhän siitä tuli tämä gründerin ja Hiihtoliiton välillä kiistaa, ja Hiihtoliitto vaati hirvittävästi rahaa, vaikka mitä se nyt heille kuuluu. No, Marja-Liisa tuli sitten avajaisiin, mutta siitä jätettiin sukunimi pois, ja siellä on sitten tämä Marja-Liisan talo edelleenkin. Ja hieno on, ja paikalliset eivät kyllä sitä oikein osaa ääntää, se on jotakin Marja Luisa tai mitä se nyt olisikaan. En minä oikein osaa tommosia ääntää espanjalaisittain. Mitäs tämä rähkäprompteri sanoo sitten muuta? Joo, sitten paikallista urheilua, niin kyllähän täällä tuo jalkapallo on aika pinnalla, aika ykköslaji. Ja sitten taas tuolla takana 40 kilometrin päässä on ollut kiva käydä katsomassa noita Malaga CF:n otteluita. Ja kun katsomossa on yli 30 000 katselijaa, niin kyllä sitä aikameteli löytyy ja tuntuu olevan aina viimeistä paikkaa myöten loppuun myytyjä. Ja tietysti kannustushuudot ovat kovia, ja sitten kun tuomari tekee taas niitä aivan törkeitä verisiä vääryyksiä ja antaa vääriä tuomioita, niin huuto on melkomoinen. Malagan CF pelaa La Liga 2, eli toiseksi korkeammalla liigatasolla. En nyt osaa oikein verrata Suomen tasoon, mutta kyllä minä luulen, että Suomen maajoukkue tämän Malagan joukkueen kanssa voisi hyvinkin olla aika vaikeuksissa. Kyllä siellä tuntuu olevan pitkiä tarkkoja syöttöjä ja sen semmoista oikein hyvin. Laukoa ehkä nämä eivät niinkään osaa, mutta muuten peli on aivan loistava ja tuskinpa sitä muuten olisi Euroopan mestareiksi tulleetkaan. Ja sitten mainitsin joskus noista asunnon valtauksista, jotka on etupäässä mielletty omistusasuntoihin, mutta tuossa selkäni takana Alicantessa, siinä on kyllä muutama 100 kilometriä matkaa, mutta tätä samaa rannikkoa on edelleen erään suomalaisen vuokra-asuntoon oli ilmestynyt vieraita tyyppejä ja hän yritti hätistellä niitä pois, mutta ei onnistunut ja pyysi poliisia jelpiksi ja poliisi tulikin, mutta vei tämän suomalaisen putkaan. No, pääsi sieltä vuorokaudessa pois ja siinä aikana kuitenkin vuokranantaja oli ehtinyt katkoa vuokrasopimukset, pidätti vuokratakuut, pimeät välityspalkkiot ja mitä siinä nyt oli maksettukaan. Ja sitten kaveri oli matkalaukku kourassa pihalla miettimässä, että mitäs nyt. En tiedä tarkemmin taustoja. Jotkut ovat väittäneet, että siinä oli sitten
taustalla esimerkiksi jotain järjestettyäkin. En osaa lainkaan sanoa. Ehkä asiasta kuuluu joskus jotain lisää. Ja itseä on sitten häirinyt tämän viikkoa, että tuossa kameran takana parin sadan metrin päässä tämä Yrmyn äijän kapakka. Minun mielipaikkani on kiinni. Kaveri on lomalla tämän viikkoa. Mutta oikeastaan huomasin tuossa kuluneilla viikolla semmoisen kummallisen asian, että kun kävin syömässä siellä Boqueronesit tai Rosana tai jotain muuta herkkua, niin minulle pistettiin valkoinen pöytäliina, tosin semmoinen paperinen läpsykkä, mutta kattoi koko pöydän ja täytyyhän sitä vähän niin kuin itse oikoa, että se nyt oli niin kuin pöytäliinana, mutta muille ei laitettu. Miksi minulle? Olenko minä jotenkin niin sottaisen näköinen, että täytyy vähän suojata vinyylipöytä roiskeelta? Enpä tiedä. Ehkä joskus selviää, ehkä ei. Mitäpä siitä. Ja sitten noista autoilijoiden käsimerkeistä tuli juttua tässä. Kaikille on varmaan tuttuja tämmöiset kansainväliset käsimerkit, joilla kohteliaasti opastetaan kanssa-autoilijaa, että mielestäni teit liikennevirheen ja se häiritsi minun ajamistani, niin siihen on ne omat signaalinsa olemassa. Mutta sitten tämä liittyy taas toiseen asiaan, eli kun suojatiellä jalankulkija on ylittämässä katua, niin kaikkien moottoriajoneuvojen kuljettajien, varmaan polkupyöräilijöidenkin, täytyy antaa tienylittäjälle esteetön kulku, eli siis käytännössä pysähtyä. Se toimii hirvittävän hienosti ja jalankulkijana täällä on todella miellyttävä kulkea. Ja ystävällisiä nämä ihmiset ovat kaikkialla muuallakin, mutta sen kuulin, että jos autoilija näyttää jalankulkijalle, että siitä sopii mennä, minä annan tietää, että kaikki on ihan turvallista ja kaikki on jees, niin tästä voi mäjähtää ratinvääntäjälle 200 euron sakko. Minusta se tuntui vähän kummalliselle. Mutta sitä selitetään sillä, että tällainen signaali voi antaa väärän turvallisuuden tunteen, koska ei ole kuitenkaan takeita, että reitti on täysin turvallinen, koska tämä autoliikenne varmasti vain omasta puolestaan voi puhua. Siispä tämmöisiä signaaleja ei tule, mutta vähän yllättävää. Täytyy varoa, jos täällä joskus ajelee. Oikeastaan ei tässä sitten mitään sen kummempaa. Pistän omia käsimerkkejäni. Toivottavasti ei sakkoja tule. Eli hasta la vista.